Hyvää perjantaita kaikille. Tänään jatketaan Finnish Army Simulatoria ja katsotaan mitä meillä on viikonloppuna tarjolla. Nyt on tietääkseni lauantai tässä pelissä. Ehkäpä katsotaan. Kyllähän se päivä 6 lauantaiselta pätkähtyy. Mä en tiedä kyllä yhtään mitä nyt sitten tulee. On valot päällä, petaa sänky. Tosta inventaari on jo täynnä. Mitä helvettiä nyt? Laitetaan vaikka kengät jalkaan, niin mahtuu. Noin, ja sitten äkkiä. Noni, peta nyt. Ei saatana nyt, hei ihan oikeesti. Mitä persettä? Noin, kato. Noin, ja sitten. No ei hitto, eihän tästä tuu nyt yhtään mitään siis. Noin. Siis ei saakeli nyt! Siis miten tää voi mennä näin perseelle? Miten tää niinku toimii tää petaus tässä ihan oikeesti? Noi. Ja sitten. Ehkä se on ihan hyvä nyt. Joo. Ei. Ai niin! Nythän mulla on tää lukossa tämä. Avaa kaappi. Mä tarvin tän mun hammasharja. Eli. Pistä taskuun ja nyt, mistä lyön vetoa, että nyt tyyli lähtee kävelemään jotain. Ei mitään. Hampaiden pesu. 10 minuuttia. Varustus. Marssivarustus, no niin. Hemmeti hyvä. Ei kun menoks. Mikä on mun marssivarustus? Varmaan toi pue. Ne oli muistaakseni noin. Sitten vielä lipslakki. Pue. Joo, alokas marssivarustus. Kyllä. Ja sitten ton voi purkaa kaappiin. Noin voi pitää tossa. Ton puran kaappiin. Joo. Noni, ja nyt. Minuutti! Minuutti! Ja ei kun menoks. Sano Anni Lenoks. Vai mitenkä se nyt sitten menikään? No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Se on hyvä. Melkein muuten kusahti toi pallotsydeemi. Aamupala. Järjestetty. Aiku aamupalalle. Mene muotoon ykkös. En mä tiedä mitä se lukee. Tahdissa mars. Ten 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 tere tere ten tere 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 tere. Hei, kertokaa muuten, tänään on perjantai, vaikka tässä pelissä onkin lauantai jo, mutta ei olla kiinni viikonloppua, perkele ole hiljaa nyt peli, kun mä yritän selittää. Niin, kertokaa, mitä viikonloppusuunnitelmia tyypeillä on tälle viikonlopulle. Meikäläinen tossa, voi perke, pitää saman tien menee perseilleen tämä homma, kun menee, että jotkut tikut takut rupeen pyörii mielessään. Nyt hiljaa peli. Niin. Mä en muista enää mitä mä olin sanomassa. Voi vitun tikutakut nyt ihan oikeesti. Mä en muista enää mitä mä olin selittämässä. Ei hajuakaan. Ehkä se ei ollut nyt sitten mitään tärkeää. En mä tiedä. Niin, sitä oli sanoni. Heti kun tuli mieleen niin meni. Äkkiä pitää sanoa ennen kuin nyt perkele unohan se uudestaan. Mä unohdin se uudestaan. Ei. Joo. Unohdetaan koko juttu. Ei se ollut varmaan mitään tärkeetä. Jotain ihan turhan päivästä. Tikku on homo ja alikessu on nyt hiljaa. Tan. Missäs me on? Miks noi leijuu noi tyypit tuolla sivussa? Just tajuin. Miks noi leijuu? Joo! Noi, sieltä kusahti ne ja ei saatu varmaan pisteitä juuri ollenkaan, mutta ei kai sillä niin väliä. No, kyllä me aika ylös näköjään päästiin silti, vaikka se perseelleen menikin, mutta ei mitään. Eteenpäin, sano mummo lumessa. Älä perkele haukottele kuule nyt yhtään se.
Elää haukottele se. Haluan ottaa Etelän-Pohjanmaalta. Mitä mä oikein sain? Kurikka tarkoittaa nuijaa. Ootsä turvenuija? Ei. Mitä tää on? Jotain puuroa vai? Kurikassa ihmisen syy. Miks noilla on soppaa ja mulla on jotain vitun paskapuuroa? Se on semmonen sihti paikka siin Turku-Kupes. Raisio on nykyaikainen monien mahdollisuuksien kaupunki. Voihan pitalasku tuolta skutsista. Onko siellä teidän lantapunttien böndellä ees kebab-paikkoja? Mistä herra hienohjelma sitten itse kotosi? Miten jotenkin tuntuu, että joka kerta on eri tyypit istumassa tässä saakeli mun pöydässä? Ei se niin paha oo nyt, saatana syöt sitä. Tosta noin naamatauluun vaan. No on hyvä, että on liikaa ihmisiä, skipataan tuo jakso. Neljonoon järjestö! Ja ei kun menoks. Hei, mitä vittua tuli lukon kuva? Eiks mä laittanut lukkoon sen vai? No en näköjään. Ei sitä nyt kyllä aina muista kyllä näköjään laittaakaan, ettei sen puolella. Hei, mennäänkö TV-tupaan odottaa? Mennään vaan. Mä laitan tän kyllä nyt lukkoon tää. Nyt nää on taas keltaisia nää. Lukit se kaappi. No, mitä me mennään TV-tupaan nyt odottaa? Häh? En minä tiedä. Mennään nyt kattoon telkkaria. Puhele Jortikalle. Kuka näistä nyt on vittu Jortikka? Ei oo toi. Jortikka. Mä kuulin, että tulin armeijaan enkä kouluun. Okay. Eikö se riitä, että hikoilee kuin sika ja rutistaa paikat kipeks marssiessa? Kyllä. Puhuttelun nallukkaa. Kun meillä on tappii vaan, ja kun rana miettii, kun laittaa mua jollain ilmaa. Ymmärtänyt yhtään mitään. Eiköhän kaikki mene parhaimpäin, joo. Koikkalainen! Hei nönnönnö, lyönkö vettä? No mistäs me lyön vettä? Mistä? Siitä kumpi pärjää paremmin testi sä tietty. Mitteepä sanot? Vai peleekätkö olevasti hymempi kuin minä? Missä testissä? Mikäs siinä olihan koulun matikkamestari? Jätä. Senkin nössö. No vittu, mieluummin nössö, saatana. Puhuttele Strandeen! Missä on Strandeen? Mitä vittua sä haluat? Jotenkin niin perinteistä. Mä ajattelin tulla vaan juttuun. Mie jonnekin muualla. Ei jaksa. Ei jaksa kattoo sun pärstää nyt. Ei sitten. Mut siis mikä testi? Mulla meni nyt ainakin ohi sitten se, että mitä. Onks se tää? Joo. Ei, tää on suhakka. Ritokari on ei, varmaan. Hei, nönnönnö. Tiedätkö mitä vampyyrien kokouksessa on kokoustarjoilla? Ei hajuakaan. No kerro. Välipalaveri. Jaakko Eno tykkäsi aina sanoa, että pieni nauru helpottaa hermoja kummasti. Ai joo, kyllä. Suhakka. Täytyyks mun nyt hölistä kaikkien kanssa? Tällaisia testejä pistetty tekemään. Mutta eiköhän tämä auta parantamaan sodankäynnin strategista puolta ihan jalkaväkeä myöten. Mä oon kyllä edelleen nyt pihalla, että mitä helvetin... Mihin mun pitää mennä? Tänne. Mikä testi? Mihin mun täytyy istua? Onks sillä nyt niin väliä? Ei varmaan. No onko kaikki saanut syötyä ja olo virkeä? Seuraavaksi teemme Yksi, eli peruskokeen A1A ja 1B. Ei vitun vittu. Tässähän voi nyt käydä sillä lailla, että... nyt ehkä selviää se meikäläisenkin tyhmyys tässä, mutta eiköhän se on nyt näiden videoiden myötä jo muutenkin tullut. Teillä on kokeiden suorittamisen 2 tuntia. Tätä ei kai tarvitse erikseen mainita, mutta mainitaan nyt silti. Eli lunttaaminen on ehdottomasti kielletty. Se, joka narahtaa lunttaamista, ansaitsee automaattisesti itselleen seuraavan viikonlopuksi poistumiskielu. No niin. Miten tässä voisi edes luntata, että ei mulla edes oo mitään? Jos saatte yksin ne parhaat pisteet, voitte saada sitten kunnian kuntoutusloman, eli kannattaa yrittää parhaansa. No niin, aloitetaan. Alkaa nyt! Perusko. Ihan oikeesti. No mitä tästä täytyy nyt tehdä? Täytyyks nyt niinku... Eiku... Siis... Kusahtaako tää nyt tähän? Eihän näitä voi liikutella mihinkään. Miten näitä?
Miten tää niinku pitäis saada tehty? Pitäks tässä liikutella jotain vai mitä tässä täytyy niinku tehdä nyt? Siis... mitä tässä täytyy... Ei tässä voi tehdä mit... Aaaaaa... Niin... tässä niinku jo huomaa tän pällitestin. Voi vitu vittu. Voi vitu... Ei perkele. Siis... Eikö se oo toi C? Joo. Vai onko se toi F? Se voi olla vaan kumpi vaan vittu. No ehkä mä laitan toi. En mä vittu tiedä. Oletan, että se on... Itse asiassa ei, se on 3 riviä, joo? Mä toivon, että tää on just näin helppo, niin mä en vaikuta niin saa keli-idiootilta tässä. Pyöree... neljät... pyöree neljä. Okei, tässä kohtaa mulla ei oo kyllä nyt mitään hajua, siis niinku... Mulla oli niinku koulussakin, ottaa nyt huomioon, mä oon käynyt erityisopetuksessa. Mä oon saanut oikeesti tosi hyvin niinku avustusta siihen just, koska tämmöset just oli ihan vitun hankalia mulle oikeesti. Ymmärtänyt hölkäsen pölähtämään. Mutta siis, jos tossa on pyöreät neliöt, pyöree, kolmio... Onkohan se sitten niinku... Tossa on kyllä neliöt, se voi olla kyllä sit toikin. En mä tiedä, vittu. Ei tää varmaan niin vakavaa oo. Mitä helvettiä. Siis, tää on kyllä semmonen saakelin pällitesti nyt, että... siis... En... Nyt ihan rehellisesti voi sanoa, mä en ymmärrä tästä yhtään mitään. Mitä tässä niinku pitäis nyt niinku... Joo, joo. Tässä ei niinku mitään muuta ideaa kuin... Joo, tässä on vaan jotain kuvioita ja pitäisi varmaan jotain keksiä. En mä tiedä. Se. En mä tiedä. Joo, justi. Tässä on niinku... Vaikuttaako nämä taustavärit tähän nyt jotenkin? Ei, vittu, nyt leikkaa kyllä ihan tyhjä. Siis ihan vitun tyhjä. Mä pitääks täs niinku... siis oikeesti, mulla ei vittu mitään hajua. Ei mitään hajua. Tässä nyt varmaan täytyis jotenkin näitä värejä kattoo ehkä. Joo. Joo. On kyllä vittu aivan pihalla. Toi on nyt samanlainen. Tai no, ei se, ei kun on. Ei. Tässä on kyllä nyt kun katsoo, niin tässä on valkoinen punainen keskiö, niin pitääköhän tää nyt olla sit valkoinen. En mä tiedä vittu. En mä muuta keksinyt tuohon nyt, mutta tota... Punainen piste, joo... Onkohan tässäkin sama, että täytyy olla... Punainen piste keskellä, valkoinen piste tossa, punainen piste valkoinen... Koska noi on kaikki sinisiä... Tossa kyllä menee myös näin... Että oiskohan se sitten... En mä tiedä... No niin, ei vitu vittu. Mikä on sekvenssin seuraavaksi sopiva kuvio? Häh? Siis tää on pikkusen hankalaa, kun miettii kuitenkin, että jos mietitte, että mä oon käynyt erityisopetuksen, niin eihän mä ymmärrä näistä yhtään mitään.
Ehkä ihan hyvä, että mä en päässyt sinne inttiin, koska mä olisin varmaan ollut vittu kaikista huonoin. En mä tiedä. Mikä on seuraavasta oikea kirjoitusmuoto? Ylisota Jumala, no ei ainakaan toi ylisota Jumala. Itse asiassa mulla ei ole tästäkään mitään kärryä, koska mä en ole koskaan opetellut mitään pisteitä pilkkuja, mutta ylisota Jumala. En mä tiedä, testataan. Joo. Kuinka monta Saporoa on siellä? Eikö sulla ole kaksi? En mä tiedä, onko toi nyt kompa vai mikä toi on. Tietääkseni kaksi. Ei kun yksi. Saporoa. Vittu, mä rupesin laskemaan korvia. Ei vittu. Siis... mä en tiedä Tää voi... ei vittu. Täydä seuraava sananlasku. Rakkaudesta se hevonenkin potkii. Eikö se ole niin? Vai onko teillä intissä nyt joku niinku ihan oma juttu, koska eihän mä tästä sitten tiedä, että mikä se on. Onkohan se nyt sitten skappari? Rakkaudesta se skapparikin. En mä tiedä, varusmies, poliisikin, nuuska. En mä tiedä, mitä te olette sanonut siihen, mutta veikataan. Mikä se Euroopista on viennin siirtymälain verrannollisuuskertoimen arvo? Mikä vittu? On edes vienin siirtymälain verrannollisuuskertoimen arvo. Mikä se edes on? Ei mitään kärryä, joten heitetään veikkauksella. Mikä on keltaisen valtion todellinen identiteetti? Keltaisen valtion. Eikö se ole Ruotti? No Ruotti-lipussa on kyllä. Ei kun niin, keltainen valtio on täysin teoreettinen. Olisi ehkä kannattanut lukea. Mulla on kans myös paha se, että mä yleisesti aina vastaan ensin ja sitten vasta mietin. Ja sitten mä mietin, että miksi meni päin vittua. Voi olla, että kannattaisi ehkä lukea vaihtoehdot loppuun, niin olisi helpompi. Kuinka monta konsonanttia sanassa avaruusvänrikki? Ei kuule vittu hajuakaan. Siis kun niin kuin siis erityisopetuksessa, niin kuin, kun miettii jotain konsonantteja, niin eihän mulla nyt vittu jäänyt mitään niistä päähän. Muutenkin mä olin semmonen hulivili ADHD:n takia, että tämän veikkauksen ei toi kovin pitkä sana ole, niin ehkä se... Mitä tarkoittaa TJ-merkintä? Onko se nyt sitten tulen johto, koska tuskin se mikään taikajimkään on. Ei kun TJ. Jäljellä... Ei kun niin vittu, sehän on TJ. Sehän on niitä vittu, kun välillä nähnyt TikTokissa, niin TJ nolla bileet, niin sehän on vittu, no, tää on kompa kans meillä. Paljon 1+1. Eikö se ole 2? Paljonko 1+1? Ei täällä oo semmoista vastausta edes. Paljonko on 1+1? Jos nyt lasketaan niinku 1+1, niin se on 2. Mut miksi täällä, no en tiedä, painetaan 1. Ei se kyllä ole yksi, mutta... En tiedä. Ei mitään vittua. Monta näitä on? Ei kun niin A ja B. No niin justiin. Pitääköhän tässä nyt vastaan niinku... No, kyllä. En kyllä ole. Uskotko papin parantavan voimaa? En. Onko sinulla ripuli? Ei. Oletko joskus tupakoinut? Kyllä. Oletko koskaan ampunut aseella? No en. Onko sinulla usein keskittymisvaikeutta? No ihan vitusti. Kunnioitat isääsi kyllä. Tykkäätkö kosketella kiviä? Siis, niitä on niinku ihan pakko kysyä. Onko tää niinku ihan vitsillä? Vai oliko intis oikeesti joku tämmönen, missä on kosketella, tykkäätkö kosketella kiviä? Uskotko pystyvänsi pungerta? No en. Pystytkö punnertamaan penkistä yli? En. Oletko punnertanut penkistä yli? No en. Pystytkö yleensä keskittymään tehtäväsi? No en. Viihdytkö pimeässä? No, en mä tiedä. Vittu ihan sama. Muistatko mitä teit viime viikolla? No en. Onko sinulla mielestäsi hyvä muisti? No ei. Oletko koskaan polttanut tupakkaa? Olen. Oletko hermostunut? Kyllä. Onko ulostosi kiinteä? Ulosteesi kiintiä, kyllä. Oliko nähnyt pyhin vaan? No en oo käynyt.
Haluaisitko olla kukkakauppias? En. Koitin tämän testi. Kyllä. Yes. Tai no, riippuu kumpaa osaa tämähän nyt oli, mutta no joo. No niin, oletko tyytyväinen uuteen hiustyylisi? No itse asiassa kyllä. Odotko innolla ensimmäistä metsäaamua? Kyllä, en tiedä. Mieluummin kotona pelaamassa roolipelejä. No, en tiedä. Tulit hyvin toimeen, no menettelee, no en, humalassa kaikki on kivempaa, no en tiiä, haetko usein mielihyvää, no en, rakastatko lenkkeilin, no jonkun verran, siihen ehkä yleensä hyvin, no en todellakaan, DDD, vapaaehtoinen palautu testistä, no joo, palauta koe. Kyllä. Milloinkaan me saadaan tietää nuo tulokset? Innolla odotan. Siis niinku en odottanut, että tässä nyt tämmönen tulee, koska tää nyt vähän ehkä sillä lailla. Testisi tulos! Mielenterveys -5! Testisi tulosten perust sotilas +4. Se ei vissiin se koe ihan hirveen hyvin menny. Oli ihan kun matikan tunnilla tehty neropattiustesti. Neropattiustesti. Ihan sama kyllä, kunhan pääsee läpi. Puuttelun nallukka. No mennään, niin vaatteen vaan. Ja hyvä, että vetänyt vetoa ton kanssa, koska ihan keskiverta, no vähän vitsaillaan tuosta noin puuttelun strandeen ja... Eikö toi koikkalainen? Toi on varmasti. Ei toi suhakka. Vittu nää näyttää kaikki ihan samalta. Vittu mikä testi. Vittu mikä testi. Jättä kusetusta koko paska. Vittu. Öp. Ei saa. Okay. Siis tää oli ei kyllä. Ei se lopulta niin paha testi ollut. Vai mitä mieltä olit? Joo, kyllä se vissi aika päin vittua meni aika hieno. Taitaa sulla olla hitusen pidemmän puoleiset piuhat vai miten? No juu. Eiku toi on koikkalainen vittu. Ansaisit taitopiste, jaha. Missä vitussa nyt oli? Suhakka, ei tossa. Testin tarkoitushan on toimia soveltuvuuskokeena, jossa tutkitaan varusmiesten kelvollisuutta toimia johtajina. En kyllä aivan ymmärtänyt sitä kukkakauppias kysymystä, mutta eiköhän silläkin ollut syy olla kokeessa. Joo, kyllä. Mene tupaan, no niin, ei kun menok sitten vaan. Mihin vaan menossa? Siirtymiseen aikaa 15 minuuttia. Varustus! Marssivarustus. Marssivarustus! Eikö mulla ollut marssivarustus? On. Mulla on täällä lukko saatana kiinni ja silti tulee toi, ettei mukaan olis. Mitä vittu, en mä tiedä. Mut siis oikeesti. Olihan toi nyt kyllä. Mä varmaan kuolen niinku mielenterveyteen tässä pelissä ennen kuin mä onnistun saamaan tämän läpi. Musta jotenkin tuntuu siltä. Mä pystyykö tässä sitten niinku kelaa jotenkin taaksepäin tai muuta. Musta jotenkin tuntuu, että me ei tulla päästään tätä 31 päivää. Kun tämähän alkaa jo näyttää. Siinä oli se, että jos mielenterveys menee nollaan, niin sitten kuolee tässä pelissä. Niin tää on varmaan... Tää varmaan kuule loppuu alta aika yksikön tää vitun sarja. Oho. Ja suoraan sanottuna mä en ihan tiedä haluuko mä julkaista tätä videoa, mutta ei käytä tästä. Oho. Onneksi tätä pelisarjaa nyt ei ihan hirveen tosissaan tartti ottaa, mutta... Eikä nyt sit loppujen lopuksi rupee miettimään, niin... Enkä jää perkelee! Alua helvettiin täältä. Mutta siis... Suoraan sanottuna, en mä ota tätä hirveen vakavasti. Ei mua kiinnosta, vaikka tuo pällitesti menikin ihan pitkin vittua, mutta... Eiköhän se siinä, hei! Toivottavasti ne, jotka oikeesti on pärjännyt intissä, niin... Oli vähän paremmin ja mä veikkaan, että jotkut intissä kun on tehnyt ton, niin ihan varmana on tullut yhtä paska tulos kuin meikäläiselle. En on varmaan ensimmäinen, että... Ei oo kiire, ei oo hoppup!
miksi mä toistin sen, kun todellakin on kiire ja on hoppu. Haluan helvettiin. Ollaan kiinni viikonloppua. Ei olla kiinni viikonloppua. Ten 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 ten. Aku hyppäs koskeen, Iines koski vasen. Ihan näin suoraan sanottuna, nyt on kyllä vähän pakko kysyä sitä, kun mä viime videossa sanoin sitä, että kertokaa teitä legendaarisemmat inttihuudot, niin mikä tonkin idea niinku on? Okei, no en oo käynyt inttiä, niinhän sitä nyt vois sit niinku ymmärtääkään, mutta mikä ton idea on vittu? Aku hyppäs koskeen, Iines vasen. Säh! En tiiä, eteenpäin sano mummo lumeessa ja niin päin pois. Mennään. Noniin, juoksee nyt. Sieltä, niin joo. Noin. Neljonoon, järjesty. Jäi kun menoks taas, noin. Nyt. Tosta. Ja mitähän seuraavaksi on luvassa niin sanotusti? Aikaa 30 minuuttia. Varustus. Oppitunti varustus. Eli eikös se ole sillä lailla, että riisutaan toi ja riisutaan toi. Ja oliko annan noin slämpärit? Joo, kyllä. Oli. Hei, mä voisin käydä tässä välissä vääntäen kyllä paskan tuolla ukolla, koska en käynyt vääntämässä aiemmin, niin väännetään, niin ei me suolitu. Niin sanotusti. Kyllä, ja sit käydään suihkussa. En tiedä kyllä miksi, mutta käydään nyt kun tässä aikaa on. Mä yritän kaikin mahdollisin keinon saada mielenterveyttä ylös, että ei lopu lyhyetä. Hemmeti. Hei, entä jos mä pestään vielä kädet? Noin. Ja sitten mentiin niin sanotusti. Katsotaan. Kymmenen minuuttia ja jäpitet. Ja ei kun menoks. No niin. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Se on hyvä se, että alkaa näyttää paremmalta se. Tuolta noin ja sitten. Suunnistus! Vittu suunnistus! No et oo tosissas. Mä toivon, että mun ei tarvi nyt lähteä tästä mihinkään suunnistamaan, koska en mä löydä vittu edes sivaa. Alokas nönnönnö. Tunnilla noniin. Saattaa onnistua piilottamaan nukkumisensa, jos ei kuorsaa moottorisahan lailla. Miksi kompassi kannattaa pitää erillään aseesta suuntaa ottaessa? Ne minä tiedä. Jotta sormivarmistus pysyy, joo. No varmaan toi. Sitä ei tässä haettu. Se ase voi olla magneettisesti varautunut, joten se voi vääntää kompassineulaa hitusen, jos se on sen lähellä. Pitäkää mielessänne. Okei. Okay. Tänään teillä on vuoro suunnistuksen teoriatunti. Niin joo, tätä piti pitää. Kompassin käytöstä. Suunnistus! Ei! Alokas nönnönnö! Taasko meni unihiekkaa silmiin? Jos kartan mittakaava on yhden suhde 25 000, niin montako metriä maastossa vastaa 1 senttimetriä kartalla? Ei vittu! En tiedä! Ei nyt ihan. 250 metriä olisi lähempänä totuutta. Ei vittu! Tää pällitestityyli jatkuu vielä. Tärkeimmistä perustaidoista. Minun tehtävänäni on kouluttaa teidät sen osalta siihen kuntoon, että kun pistät teidät metsässä hiematti, valokas te! Oliko hyvät nokoset? Monenko asteeseen astekompassin suuntakehän jaetaan? Ei vittu, siis mä en tiedä haluanko mä edes tämän jakson jälkeen vittu enää jatkaa tätä pelivideosarjaa, kun mä oon varmaan aivan idiot. Oliko se oikein? Kirjaimellisesti. Sillä oikea vastaus olisi ollut 360. Kuppailemaan. Mulla ei varmaan mene ensimmäinenkään oikein. Ei tarvitse hei! Maastoharjoituksen jälkeen häväriä. Huhuu, alokas. Ei vittu! Onko luentoni muka niin tylsä, että uni maistuu paremmin kuin oppi? Pistari! Osoittaako magneettikompassin neula tosi pohjoiseen vai magneettiseen pohjoiseen? Varmaan tosi pohjoiseen, veikkaisin. Tässä olikin pieni kumppa vanhalta ketulta.
Neula ei teknisesti ottaen osoita kumpaankaan. No niin justiin. Ei vittu! Suomessa magneettinen pohjoisnapa näkyisi hiukan tosi pohjoisesta länteen, mutta kompassin poikkeama eli eranto onkin hieman pohjoisesta itään. Eranto on eri suuruinen riippuen suunnistajan sijainnista maapallolla. Tarkan suunnan saamiseksi on tunnettava sijaintipaikkansa eranto ja korjattava sillä kompassin näyttämää suuntaa. Kuitte tälle. Varusmiehestä. Ei siis, että näin olisi käynyt. Ei tota pysty pitämään! Muka niin tylsä, että uni maistuu paremmin kuin oppi. Pistari, osoittaako magneettikompassin neula tosi pohjoiseen vai magneettiseen pohjoiseen? No nyt mä tiedän tämän, koska... Katsos poika, ei mennyt vanhan jekkuun. Oikein, neula ei teknisesti ottaen osoita kumpaankaan. Ei. Saankohan mä tässä yhtäkään oikein niin, että sitä ei kerrota mulle ennen. Suomessa magneettinen pohjoisnapa näkyisi hiukan tosi pohjoisesta länteen, mutta kompassin poikkeama eli eranto hieman pohjoisesta itään. Eranto on eri suuruinen riippuen suunnistajan sijainnista maapallolla. Tarkan suunnan saamiseksi on tunnettava sijaintipaikkansa eranto ja korjattava sillä kompassin näyttämää suuntaa. Unohtakaa. Asiaan. Puolustusvoimat käyttää maailmanlaajuisesti standardisoitua MGMS-koordinaatistoa. Kukin koordinaatti koostuu kolmesta osasta. Ei ookka... Alkas te! Oliko hyvät nokoset? Monenko asteeseen astekompassin suuntakehän jaetaan? Hyvä, että edes perusasiat ovat kunnossa. No varmaan tiedän, koska tää mulle kerrottiin äsken, niin saankohan mä nyt yhtäkään semmoista kysymystä... Ketunnuksesta, ruudun tunnuksesta. Ei vittu! Te? Oliko hyvät nokoset? Monenko asteeseen astekompassin suuntakehän... Joo, mä tiedän. Asiat ovat kunnossa. Pärkänä! Koordinaateista ruudun sisällä. Ei! Millä voidaan ilmoittaa 100 kilometriin. Valokas nönnönnö! Taasko meni unihiekkaa silmiin? Jos kartan mittakaava on 1:20... Olen kuullut unissa kävelijöistä, mutta unissaan luentoa kuunteleva oppilas on kyllä uusi juttu. Vastaus oli siis oikein nönnönnö, mutta yrittäkää pysyä hereillä vastaan. No vittu, kun se menee niin nopeesti! 10 kilometrin, 1000 metrin, 100 metrin, 10 metrin tai 1 metrin nyt, pysy! Miksi jos haluaisimme ilmaista Helsingissä sijaitsevan Aleksis Kiven patsaan sijainnin niin 10 metrin tarkkuudella MGR... Heiluta hiirtä, niin pysyy hereillä. Olisi... Ei vittu! Olisipa tiennyt tää nyt aikaisemmin, vittu. Karttanne yläreunassa olette mahdollisesti jo huomanneet jonkin numerokirjain yhdistelmän. Tämä on kartta. Alokas. Ei vittu kun... Luentoni muka niin tylsä, että unimaistu... Herkele, kun pysäytyy hetkeksi. Pistari, osoittaako Joo, ei kumpaankaan. No niin. Suomessa magneettinen pohjoisnapa näkyisi hiukan tosi pohjoisesta. Joo. Vyöhyketunnus ja ruututunnus vastaavasti. Vyöhyke ja ruututunnus yhdessä ilmaisivat yksikäsitteisesti ruudun lounaiskulman sijainnin. Vyöhyke ruudusto koostuu UTM-projektiin. Tätä voisi kuvitella, että tuossa pelivideon kuvassa niin vähän eri. Uni maistuu paremmin kuin oppi. Pistari, osoittaako mang... Ei kumpaan. Katsos poika. Saanko mä näitä samoja kysymyksiä koko ajan? Suomessa magneettit on kaistan numerosta, jota seuraa leveysastevyöhykettä kuvaava kirjain C-stä X-ään. Kukin alokas nönnönnö. Tunnilla saattaa onnistua... Kutakuinkin näin. Hämmästyttävä, että kuulette siis, mitään. Siis, mä rupeen vituttaan tää peli nyt taas. Kattaa 8 Alokas, nönnönnö. Tunnilla saattaa on... Kutakuinkin näin. Hämmästyttävä, että kuulitte mitään tuu kuorsauksenne läpi. Jos astetta lukuun ottamatta pohjoisinta X-vyöhykettä, joka... Siis, ei tota voi pitää, perkele! Niin, että uni maistuu paremmin kuin oppi. Katsos poika. Oikein. Ne Suomessa... Mulla menee oikeesti järki tähän vitun peliin. ...länteen. Tää 12 leveysastetta. Kirjaimia I ja O ei käytetä sekaannusten välttämiseksi numeroiden 1 Nyt ja pysy siinä, perkele! Suomi sijoittuu UTM-kaistolle 34-36 ja vyöhykkeelle V... Perkele nyt! Siten... Pysy! Suomen pysy! Valokas te! Oliko hyvät nokoset? Monenko asteeseen astekompassin suuntakehän jaetaan? Haista vittu nyt joo. Hyvä, että edes perusasiat ovat kunnossa. Ovat käytössä vyöhyketunnukset 34V. Nyt! Valokas ei te. Vittu, kun se ei pysy! Monenko asteeseen? Hyvä, että edes 35V, 36V... Nyt! Tätä on helpompi pitää. AV,
35 tuplavee ja 36 tuplavee. Hauskana pieninä nippelitietona, napa-alueella uuteen projektio ei ole määritelty, ja niiden alueiden koordinaatista sen sijaan perustuu nyt, pysy! Ei hyvää päivää. Pistari, alokas nönnönnö. Ei vittujen kevät. Ne olla aina osoittaa. No nyt tulee sitten eri kysymys. Oikein sentään, mutta toivon teidän... Tuurilla meni. ...ei tullut puhtaalla arvauksella. Jo tuli. Kenties olen puhunut jo tarpeeksi. En usko, että suunnistaminen tulee tuottamaan teille sen suurempia ongelmia. Ainakaan tällä ensimmäisellä kerralla. Kyllä tulee. Oppitunti on päättynyt. Takaisin tupiin. Mars! Kuules Leevi, paljon se häväri siitä yhdestä varusmiehestä olikaan. Mikä vitu häväri? Ei saatanaa sano minä. Siis... Oho! Tämä on erittäin mielenkiintoinen, joo. Siirtymiseen aikaa 1 tunti. Varustus. Marsti varustus. Mielenkiinnolla odotan, että mihin tämä on vielä menossa. Todellakin mielenkiinnolla odotan, että mihin vittuun tässä ollaan oikeesti menossa. Pääseks mä ulos? Pääsen. Oi että! Hei! Mä en tiennyt, että oikeesti pääsee ulos vittu. Mikä täällä oikein? Eiku niin, se on varmaan tuo auto, mutta joo. Pystytäskö me nyt lähteä niinku täällä vaan tutkimaan? Et meitä ei tarvis periaatteessa joka kerta vaan niinku... Niinku vaan olla tuolla. Ai perhana. Aliupseerikoulu. Sinne ei pääs. Mitäs muita täällä on? Reserviupseerikoulu, kuitti tälle. Komppania 2. Sitten. Aha, siinä ei oo mitään. Kuitti tälle. Ehkä me nyt mennään kuitenkin tonne takaisin meitin tupaan ja... Kukutaan! Tai no emme kukuta, vaan vedetään vähän juttua. Ohi vaan. Vai voisiks mä käydä muuten sotkussa tällä väliin? En mä tiedä. Paljon meillä muuten on rahaa? 2,5 markkaa. No ei sillä kyllä sotkussa käy. Että ehkä me nyt sit vaan vedetään näin ja sitten mietitään, kun mielenterveys on ihan nollissa ja... Niin päin pois. Ehkä me nyt ei ihan istuta koko aika. Tai no vittu, en mä kyllä keksi mitä mä muka teen tässä, niin menetään mielenterveys tässä. Samalla niin. 10 minuuttia. No niin, ja pitettö, ja sitten mennään. Noin. Noniin, pysy. Tämähän alkaa jo näyttää paremmalta. Se on helvetin hyvä, että näyttää paremmalta. Päivällinen! Neljono järjesty! Ja ei kun menoks taas, sanoo. Tahdissa! Nyt otetaan muuten, hei! Nyt otetaan täydet pisteet tästä. Mä en keskity mihinkään muuhun kuin siihen, että mä klikkailen tämän oikein. Ja me otetaan tästä nyt täydet pisteet. Joten nyt tämä onnistuu. Päästäänkö me ykköseksi, jos me otetaan täydet pisteet tästä? Mä en tiedä. Kohtahan sen näkee. Nyt keskity, Juha. Keskity. Sä saat sen täydet pisteet. Sä saat täydet pisteet, kun sä keskityt kunnolla. Ja mennään, et keskity mihinkään tikutakujuttuihin nyt, vaan otetaan tästä täydet pisteet, kiitos. Nyt ei saa herppaantua yhtään. Tikutaku, joo. Kyllä, tikutaku on vittu hiljaa. Mä otan nää täydet pisteet tästä perhana nyt. Tikutaku, nyt. Kiites ja aku. Keskity edelleen, kohta valmis, hyvin mennö, erittäin hyvin mennö. Noniin. Ei vittu olla nyt kiinni koko viikon loppua, kun nyt vitsi. Tosta noin,
Nyt kutiaa käsi. Sos! Ei! Nyt menee fit! Osasto! Seis! Perkele. No. Ehkä tämä tästä. Nelijono! Järjesty! Eli jono on järjestyjä, ei kun menoks. Menoks. Ai hitto ku hauskaa aina pelata tätä. Tässä niinku menee itelläkin mielenterveys. Tuntuu ihan kuin sitä intissä. Palvelus on päättynyt. Oliks se siinä vai? Oi hitto. Ainoa mikä mulla on tässä kohentunut on tää hemmetin tai lihaskunto. Ei mikään muu. Ei sitten mikään muu. Ei perse. Nyt. Tuolta otetaan... avataan kaappi. Otetaan tuolta. Itse asiassa... Saadaanko me mielenterveyttä sillä, että jos me käytetään toi? Joo, me saadaan mielenterveyttä sillä, että me poltetaan tupakkaa. Ja menetään kuntoon. Okei. Okay. Ja mä saan munkista myös. Okei, hei. Me ehkä, me ruvetaan käyttämään näitä kikka kolmosia, millä niinku saa tätä hommaa nyt eteenpäin. Laitetaan toi lukko, ettei nyt menetetä mitään. Mennään nyt vessaan ja pestään hampaa. Joo, mennään vaikka iltapaskat tossa. Noin, kyllä, noin, kato sieltä, noin. Kyllä muuten tulee jöötiä paljon kyllä tältä ukolta, ei voi muuta sanoa. Sitten otetaan tommonen pieni suihku siihen, ei anna meille mielenterveyttä. Meinaa oikeesti rupeen olemaan vähän huolissani tosta mielenterveydestä jo. Koska tota... Toi on vähän huono. Toi on vähän... Noniin, sinne meni nyt se miinus yksi sitten. Voi perkele. No, ehkä se tästä. Vedetään tosta nyt, koska en mä jaksaa rupee ottaa. Vai pystyisiköhän käymään niinku tässä ajassa jossain sotkussa ostaan tyyliin jotain munkeja ja muita? Kertokaas tonne kommentteihin, pystyykö? Kai pystyy. En mä tiedä. Petaa sänky. No. Sitten vedetään toi. Iltavahvuus laskentaa siirtymiseen. Okei, iltavahvuus. 30 minuuttia. 30 varustus. Minuuttia. Iltavahvuus laskenta varustus. Mikä on iltavahvuus laskenta varustus? Meinaisin tuhota ton muuta. Onkohan ne tyyliin tää sitten? Eikö se ollut toi? Oli se muistaakseni ehkä. Kai, en mä tiedä. 10 minuutti. Ajan kulumisesta miinus yksi mielenterveyttä. Tämähän vaikuttaa erittäin hyvältä nyt tää homma. No niin. No niin. Tämähän alkaa. Mitä sä hölisät? Hei. Kolme riviä. Järjestä. Kyllä. Kolme riviä. Älä mene kyykkyyn. Mitä? Kyllä no. Me nyt skipataan se joo. Mene tupiin. Palvelus on päättynyt. Ja sitten ei mitään mutta kun nukkumaan ja sitten. Peli hyppää seuraavaan aamuun, haluatko varmasti mennä nukkumaan? Kyllä! Joten hei, tää video oli taas tässä hei, iso kiitos kaikille. Pistäkää peukut ja tilatkaa kanava, niin mennä sunnuntaihin seuraavaksi niin sanotusti. Joten hei, nähdään seuraavassa videossa, mikä tulee todennäköisesti sunnuntaina.